No niin. Kuvailla. Oho, heti tuli fraki. B, 3B, E-bomb. Kuvauks. I'm Lubitsch. Miksi näitä voi vaan muuten vaan kuvata, kun se on helppo. Panat vaan Alt F9 niin ja sitten alkaa kuvaamaan. Market. Nice. I'm defusing the bomb. Our kids stuck right into them. Kill him. Se oli hieno roundi. Voittanut. Niin, semmonen aika perus. Vois laittaa melkein fragilista. Hetkone. Mennä se eteen karikatos. En kai mä just dropannu sitä. Ei. Nyt ärsyttää. Veikkaan, että se on A. Info plus. One dead, Tris, one. Two dead. Ah. Oh, so one is outside. Olis voinut periaatteessa sanoa info. One hit. Muuten kannattaa katsoa täältä meitä, ne on hauska. Siinä me hävittiin toka roundi. Niillä oli tyyliin pelkästään deagleja. Mäkään en osannu infota ollenkaan. Vois yrittää osata. Mihin me pelissä mä infosin ihan leikaa. Onkohan tää Gotta Go? VTV. Gotta Go. Vois se olla. I'm locki tuonne midi. No. Miks toi piikka niin kauan? Bomb B, go B please. Tää on ajoitus. Bomb. Ja niillä on B splitti. Oho. Rip se piikkaa muuten. Kummakka ei enää osu. Underground. Näin se. Melkein kuoli vielä. Can you drop what's me? This? I can take it. I can. Sure. Here, here, here. Shields big fella. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Please. No, mulle on lukee anna niin mennä midiin. Kaksi hyvää syyttä. Ois keksi jonkun uudes muke. Vaikka... tuosta ja hyppi. No okei. Missä se on? Tuosta ja hyppi. No ei tosta mitään järkeä.
No mä oon peleillä jollain smokella täällä. Mut vaan pryysää täällä vihollisia. Oho. Tuliko juontäppi? Miksi toi näyttää niin huonolta toi? USB-taktikalla on justin nähty, että siinä lukee. Tää ei oikeesti osaa pelata mitään. Why you play me? Ah! Mennä näin. No, ei huomenna. Kiitos! Konneksa. Kiitos! Vihreä. Ensinnäkin se blokkaa, toiseksi se on aina mulle midiä. Se ei niinku kommentoi siihen mitään, että mä hengen siihen. Se kysyy. Tosta menee vähän hermo, kun mä niinku hyppään ja se osuu sitten päähän jollain. Miten se edes tappoo yhdestä mut? Mun mielestä se tappoo mut yhdestä. Joo. Tekari hää. Mulla oli kyllä arvorit. Ja se ei mun mielestä tapaa yhdestä niinku ikinä. On herra johtaja. Herra Valabi on nyrkkeilyagentti. Ajattelin, että liikunta voisi tehdä hyvää vangeillemme. Hyvät rikolliset, lupaan maksaa täyden dollarin sille, joka tyrmää mestarini Kid Kenguruun. Käyhän se. Kutsu vain mestariksi. Mä menen midi. En pikkaa UG-ta, en pikkaa. En pikkaa. Come on, chop, chop. Mutta päästään, kiitos. Et voi ainakin. Hemmetiä. Ei tää voikaan niinku blokata näin paljon. On muuten niin B. Oh, B. Toki. Nyt mä sitten kuittaan, jos joku tulee selkään. Tulee kato sitä. Tuohin melkein ampuu mulle pää irti. Bench. No, ero. Pangre, mitäs? Sait. Onks tuolla kitit? Mulla ei ainakaan. No nyt mullakin. Se ei mennyt kovin hyvin. Nyt pääsen vihdoin. Nyt mä tän. Kato, heti. Heti kuolee midistä porukkaa, kun mä kyllä. Mä oon säikähden, että mä pomppasin päähän. Oh,
päivässä. Se on varmaan sandwiches, ihan niinku mä olisin nähnyt jonkun siinä. Missä se on? Varmaan molotovilla. Oli muuten aika nopea defusukin tehosto. Vois ostaa mäkin. Mut kannattaa, mä oon niinku hyvä, mä en välttämättä niinku esim. Deathmatchia niin välttämättä hyvin. Niin hirveen hyvin osaa niinku opikalla, mutta sitten jos vedetään jotain Holding Angle, niin sitten mä oon aika hyvä. Osuus. Mä oon pro... Ei oo mä B. Noi oli niin nättejä. Varsinkin toi eka. Ujona. Mä jäi... Luultavasti jäi tonne. Varmaan tuolla. Kohan UBS joku menetti millään. Rastettava kohta. Näköjään ei, mutta ei näköjään tarvitse. Toi oli kyllä... Ai, ka oli hieno. Kannattaa mulle vaan antaa se avikkaan. Uskokaa nyt muhun. Trust me, please. Tuskin piikkovat enää. Smokaako ne? Ei. Tää on hyvä angeli. Diglillä kans. Ekolla on hyvä pitää tosta noin. Sorry dude. Mä niinku vähän hävisin tossa ajoituksen. Under. Se on tuos ihme kulmas. No. On se ehkä jotenkin. Ei Juna. Ei Juna, mitä täällä tapahtuu oikeesti. Mä haluan tappaa sen vika. Siellä. Ai! Hitsi! Can you drop AVP, purple, please? No. We already have one. Nostaa sen. Holy fucking god. Mulla on nimittäin hirveä vikka, kun nyt tällä hetkellä. Pohjelmas. Mä en oikein tiedä, miksi se kuollu niin mun... Deagle ja Avika shotteihin. Menikö se mukaan jotenkin ohi? Ah, perfect. Alkaen toi fake. Can you smoke under, please? Toppi. No muuten niin uukes. Niin varmaan, että se on.
out here. Under. Se muuten heittää naadin tänne. Enkä muka osunut. No niin hee. Kattako. Fidget spinner. Tää on hyvä paikka olla. Viime matchissa mä failasin tähän hypyn ja mä ihan hävisin ihan liikaa. Kannattaa aina vaihdella näitä positioneita aina välillä. Mit? Eri suojan tiire. Arva mit? Ai jaa! No mä ajattelin, että se ei niinku nää mua ennemmin tosta noin. Näköjään se sitten näkee. Oh. Ei, tää on huonoa vika. Niin. Siis sitä mä en ymmärrä, että jos mulla on esim. 1v5, niin sit mä heitän jonkun flashin. Kaikki tietää ja siis mulla ei ole spreijauksen. Miks mä tekisin niin? Mä flashasin jonkun random paikan ja sitten tietää ja sitten mä en osu mihinkään. Why? Why they keep doing that? I can speak English too. Do. Okei, okay. Actually I can't, but I can. Some ways. Miks tää purppuli ei oikeesti jätä mulle tätä? Aha. Yleensä osta heetä kuvitus. Kuva on hyvä pelasi. Ei. Sitten kannattaa tuosta pikata. Hyvin usein. Okei. Okay. Sandwiches. Popi! Flash. Tuo on hyvä. Aivan flash aiheessa. Kaikki hyvin. Anna se on vittu. Siis oikeesti toi G-nappi on jotenkin ihan hukassa mulla. Pelannu CSGOta, on tottunut käyttää sitä hitsys niin F-tää liikaa, niin yleensä mä en F-stä oo tykännyt käyttää missään. Esim. Mulla on flashynä ollut tää F, mut mä en ikinä käytä sitä. Esim. Nyt kun mä oon avikas, niin mä painan F-ää, niin se menee flashy. Ikinä oo käyttänyt sitä. Mä en tykkään käyttää, mutta... Mid. Two. Okay. Mitä mä teen? Noin. Se meni hyvin. Se meni hyvin. Mun on pakko. Mikka. Mutta on yks mä osaan piikata toisen kerran. Mutta en kolmatta. Tää on vähän danker. Jos toi on se lovi jätkä, niin mä en tiedä. 34 tuski oli. One mid. Coming short. Marketti ja midi, niin varma. Just näin. Mä en ymmärrä, miksi ei kukaan kattonut lapsia. Nyt vaan feikki defu. Ja, no, mä oon se mennyt. Kato, tuossa defusekitissä lukee toi numero, en oo tiennyt tota. En oo tiennyt. Mä muuten kuvaan nyt
Nvidian Shadowplaylla, ja silloin kun mulla oli Minecraft, niin mulla ei ollut sen takia mitään editointiohjelmaa, koska se OBS niin kuvasi jotenkin oudosti. Oudossa muodossa sen, niin mä en pystynyt editoimaan sitä ollenkaan. Nyt mä, tää on parempi ja... Ja sitten mä pystyn editoimaan sitä. One balas. Miksei voi vaan sanoa, että se on rehellistä. Ai katsom, haps. Mä vaan menen shifti pohjas, koko ajan oli shifti pohjas. Ettei kyllä näe. Ei! Ammu se! Ah! Yes! Toi oli aika eeppinen. Can you drop me? Green? Maybe? Maybe no? Maybe. No, I don't need a drop, thank you. But can you drop me? No, I'm good, thank you. I mean, can you drop me? Are you understand? He said he doesn't want to drop. Onks mä jotenkin huono vai mitähän? Ei. Flashy. Ja ennen pikkaus ja tää. Huono spray. No ei sit, ei hätää. Nuon. Probably behind triple box. Snap. Babs. Se oli hieno snappi. Siellä rakitaan chatissa. Siellä. Onks where is we go? What? Where are we going? Oh. Maybe go B. No. Yeah. No. Yeah. No. Maybe no. Maybe yes. No. Tää vastaan karu. Jaa. Maybe bench. Aika meni sinne. What the fuck? Äpps. Aha, tää oli tällä. Ja miksi mä niin sanon. Huppii. Tää mikä tää Shadowplay, kun tää kuvaa ihan hyvällä ja pitratella ja kaikkea ja sitten niin tää ei käytä oikeastaan FPS hirveesti, nimittäin tää käyttää jotain näytönohjaimista ottaa suoraan tavarapissinkin. Röyhy, nyt oli vähän. Miksi mä ostin? Mä ostin tästä. Miks mä ostin armori? Liian perus. Siis mulla on ollut ongelmia varsinkin... Noni. Kun mä olin silveri, niin mä ostin aina okei, you can go first. Yeah, go. Okay. I'm his there. Yes. Mä en osu diglellä. Voinko mä vaihtaa siihen? Two shot, no shot,
Siksipä se. Arvio oli hyvä tuolla jatkalla. Tuolla bingo, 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 bingo. Oottas te nyt tosissaan, että te ostatte joka roundi? Näköjään. Go mid. Mä voita juonika, mutta en onnistu. Mä vaan tiiä. I feel like. Mä luultavasti nolan. Mä ehkä osun. Tai sitten vaan en. Ota se asi. Nice. Oi. Sori, jos sä ikäsit. Ei nää oikeesti tosissansa. Tosisnansa. Tuolla oli muuten avikka ja se on aika hyvä suoritus. Kakkosrampilla. Tästä joku pikka ei sitten. Mä niin haluan, että Stersiltä ei kukaan piikkaa. Nice. Sanotaan kannustusviesti. Se pystyy ehkä duplaan duplikettä. Tuolta jos se oikeas kulmas. Oiskohan CT vika? Varous. No, vika kuva. Pikka tosta. Yes, my friends. Yes. No ei ollu siellä näköjään. Mun kaveri. Toi on aika hyvä. Tekee VIP jungle. Se on tyssi. Good. Vaihtaaks toi justiin... Are you serious? VIP purple vanti. Purple se hyi. Skinillä voi tuoda onnea. Skillit vai skinit? No siitä puolivälistä. Perse. Seriously? Mikä ajoitus? Nyt se on tuolla. Ootan se. Näin. 1, 2, 3. Ei oo. Eli se on tossa. No niin, ja se olikin. Nyt Draper. Siitä. Sitten joku tulee jungleista tällä hetkellä. Tarvi saako. Go B, yellow. Se on muuten CT, I think it's CT. Ihan niinku mä olisin kuullut sen, mä en oo ihan varma kyllä. Veikkaan, että se on tossa kulmassa. Jää. Ei ollutkaan, se oli tuolla kaukana. Tapaanko mä sitten potti kuule? Vois vaan mennä yrittää ottaa scoutilla joku midi allas ja sitten vaan tuu potti. Understairs. Pappaukset. Ui, nice.
Please. Oh. Arke. Osuuko se mua tosta seinän läpi? Avikka olisi ollut hyvä tossa tilanteessa, koska scoutti on jotenkin hankala, kun se liikkuu niin nopeasti ja sitten niin. Mä en olisi piikannut, mutta ihan sama. Oi, naisso! Tää on aika hyvä. Tää ei siinä kovin paljon tappoja, mutta näköjään se osaa pelata. Semmonen varablayeri. Tää sound based. Laitetaan sen omaa lääkettä. Siitä. Oh my. Ai, just last. Ei. Mä en voi oikeesti hävitä pommin kanssa tolla lailla. Jos mä sen tuohon hävinnyt, niin mä olis rikon. Okei, hispalas. Tää on run. Seriously? Oi. Mikä näitä vaivaa? Ne on niin hyviä. Nice. Mitä alus käytin? Mitä tommosia? Suoraan meni naaman alle. Vähän huono strafos. Mut hieno shotti oli. Bot has bomb. Nyt mä piikkaan. Mä oon tosta dinkannut, mä vaan kuulin sen, kun tuli vaan pam. Ajoitus nice. 1, appetit on 0. Drop me my digo. GG! Vihdoin mä saan kostettua ton supernakin, vai mikä se on. No niin, mä oon mun lempiase, johon tuli skini. No niin. Bye bye.